6-3 voitto Tapparasta, aika hyvä tapa aloittaa uusi vuosi. Joo, oli ihan hyvä peli. Välillä vähän hajoili vielä toi meidän paketti, mutta saatiin hyvin kolmannes erässä pelattua. Ei Tapparalla hirveän monta paikkaa ollut muutenkaan koko pelissä, että tästä on hyvä jatkaa Turku. Aika rikkonainen peli, paljon jäähyi. Mikä se sun mielestä oli syynä siihen? En mä oikein tiedä, se on välillä tulee ja välillä ei, että muutama tyhmempi jäähy ja välillä ehkä vähän semmoisia, että en tiedä oliko jäähy. Mutta toi on linja ja se pitää ottaa tuohon noin ja ei maha mitään. Tärkeä tasoitusmaali siihen heti melkein Tapparan maalin perään, miltä se oli kolmas maali sulle tällä kaudella. Niitä ei ole liikaa tullut, mutta hyvä, että tuli tuohon väliin. Joo, oli kiva aloittaa vuosi maalilla ja tosiaan en muista milloin viimeksi varmaan se tullut, että tosi kiva oli tähän maaliin. Tästä nyt pitäisi, että oli muutenkin ketjulti ihan hyvä peli tänään, että tästä kun pystyisi jatkaa nyt tuonne Turkuun samalla lailla, niin hyvä siitä tulee. Tässä alkaa olemaan miehiä terveenäkin. Siin varmaan tulee vähän kilpailua nyt pelipaikoista. Mitä sä luulet, että tämä tilanne nyt etenee tästä eteenpäin? Joo, se on varmaan en tiedä, Pulkkinen puuttuu, muuten alkaa olla terveen. Se on ihan hyvä juttu, että siinä on kilpailu, että ei tuolla niinku treeneissä ei vaan löysää yhtään. Ja se on hyvä, että löytyy myöskin leveyttä sitten materiaalista.